Tässä on tää hetken tilanne. Ollaan 4 minuutin kohdilla. Se on niinku sitä valmista matskua. Et se pitäisi vielä värikorjata tostakin yli puolet. Ja sitten nyt pitäisi heittää timelineille loput. 4 minuutissa ollaan ja tämä ei oo juonen kohdalla edes puolessa väliin vielä. Niin. Eli joudutaan leikkaamaan. Leikkaamaan jo leikatusta. Eli karsimaan. Eli nimenomaan. Katsotaan kun tää väsyttää. Saatiin. Tää ohjaa kyllä itkee ja ei mitään mun tapahtuu. Ei itketä lauantaina. Mikäs päivä nyt on? Sunnuntai. Ei! Meni jo. Meni just. Kiire. No more Mr. Nice Guys. Ei mulla ylety kato nyt. Kato yletty. Samuli kokeile. Ei sulla kakaan hyvin tuolla. Ei oo. Jätkä niinku läpsi tälleen. Tökkii. Ei ääni kuulu. Ei tule mitään.